Juksiin! Mä oon niin ready. Tää on meidän 12 tilaajan spessu. Tää vähän lagaa. Hikipylly on pihla. Jep. Tuulihattu. Ota. Can't wait. KSI. Oh my god. Hey, chubby Chubby baby. Pirteä. Must Ei ain't no way. Ja mulla ei oo enää pokkaa alkaa karjua. Leikkaa nyt. Oliko autenttinen huuto? What Get did you out! feed it? Yeah. Those hitchhikers from last week. Well, looky here! Mierkkaa. Finally awake! I was beginning to think you were dead! Welcome to kovalla. Cottonwood Farm! I'm Jackson! What's up with this one's face? William! What did I say about showing some respect when we have guests? You're acting like a damn fool, Jackson. Badip. Bad dude. You were brought here tonight for a Tää oli special niin hyvä. reason. Miksi tuo ääni The näyttää Lord sieltä? wants us to show everyone our gift. Tää kuulostaa AI. We cannot disappoint the Lord. This little piggy was very naughty, getting loose and scaring you out there on the road. But don't worry, he's getting a brand new home. Se syö sut. Se syö sut. Tää syö mut. Miksi se tulee niinku haistelee tota mun kättä? Niin? Heippa porsas. Nah. Sun fat ass. Well, I've got a pig to catch. Pan vittu. Okei, moikka. Mua pelottaa! Tos. Läpä speedrun. Joi rotta. Täällä on joku glory hole. Glory hole. Mulla on joku käsi. Okei, no niin. Oot sä valmis? Joo. Miksi toi ovi on auki? Lopeta. Olikohan se toi Niin. Mannikin? Mä en uskalla mennä tonne. Mä en En uskalla mäkään. mennä tonne. Mä kuulin jonkun äänen. Okei, me. En mee! Kattas kuolla. It looks like something is missing from here. Ei kiitos. Ei tos voi juosta. Tuli ovi. Cat-statuette. En mä nyt tonne vessanpönttöön kättä laita. Mitä? No fucking way! Minkä sä sait? Mä sain kissapatsaan. Hell yeah! Kuule jotain! Mitä mä kuulen? Ei, mikä tää on tää ääni? Mee. Mä katoin kulman taakse, niin sä voit mennä eteenpäin. Mä en otsalla! What in the televisio? Tässä on niinku muun setuppi. Piirrä statuette. God damn! Kenen jalka on noin large? Niin? Mitä vittua? Mitä? Miksi sä et jumittaa siihen? Mä olisin vahingossa tonne. Se näykkäs musta palasen. Oho. Onneksi sulla on pyörä tuolla, niin ei tarvii huolehtia. Onko se siellä? Oliko se siellä? Jaa! Onks se siinä?
Ei. Missä se No, on? no, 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 no. Et. Piilo! Moi. Me hakkaattu. Joo, me. Ka. Okei. Avaa ovi. Ei, se tulee tänne! Ai, taas! Mennään tänne. Tossa se on. Ei. Tossa ovee! Ei se näe meitä, ei se mahu tosta läpi. No niin. Läs. Missä se meni? On tossa. Ain't no way. Au. Tässä on nyt sulle challenge. Pitäis päästä siitä. Mä koitan. Kuulostaa lupaavalta. Mä oon täällä Mä oon tulos. klosetissa. Ai täällä, mistä se tuli? Älä mene tänne! Älä tuo sitä tänne! Et sulle. Tänne. Me. Se ei oo tuolla. Suljetaan nää ovet äkkiä. Mä laitoin sen kiinni. Onko se siellä huoneessa? Koitimme nyt sulkentaa. Ei ihan Joo. Yes. Noniin. Yes. Edistystä. Okei, on tiedä missä toi on. Lintu. Mitä? Sä avasit ton vitun oven! Mitä? Täällä on häksit päältä vitun possulla. Ja nyt se tulee tuot vitun vessasta. Sun laski. Ja linnun mä sain. Missä se porsas siellä on? Vittu se tappoi mut. Fuck oikeesti possu. Mä nyljän sen. Minä ei vaadi tätä vitun laskia pakoon, kun se tukki ton oven! Lopeta. Mä lukitsen sen tonne vessaan. Hyvä! Mä lukitsin sen sinne vessaan, mä oon niin pro alpha gamer moment. Tänne, tuu tänne, sulle se ovi! Vittu ei oo missään turvassa, mä oon vieläkin kyllä täällä, tää tuhos nää helvetin ovet. Siis voi läski! Vitun ovi! Se on sun perässä. Tuli se klosetti! No vittu, aijaa! Ei sitä voinutkaan. Hei. Nyt mua nakerra, saatana. Oh, please. Apua! Okei, mä juoksen siitä. Vitsa menee tähän. Joo, tähän. Tuohon menee siis. Voin hämäyttää. Yeah. Kiitos! Toi toimi täydellisesti! Vatsat. Ai! Fuck te possu! Sä et tuu tänne. Possu! Miksi sä safkaa tota lattiaa? Miksi ei ota mua? Apua. Mitä sä joku kloutta porsaan pyllyshotin? Mä menin vessaan. Ota porsas! Tässä mä oon!
sen avaimen siihen takana olevaan siihen kaappiin, jotka valkoinen ovi. Joo. Ei saatu! Toinen ovi! Kiitos tähän. Aukee! Kiitos. Yes. Hei alas. Handgun löytyi. Oi! Mä en ois jaksanut, kun mä en vittu ton possunkaan. No. Tästä tulee seuraavaksi joku lehmä. Naa! Lammas, Minecraft. Hei, tää liikkuu. Kana. Haha. Sama. Kato tonne kulman taakse. Ei siellä oo mitään. Mikä toi on? Mikä se on? En tiiä. Tule! Niinku. First aid med. Sori mä pöllin Mut sen. hei tossakin on. Clock hand! Yes! Mikä se kelloaika oli, mikä me nyt haluttiin? 14.35. Noniin. Oh my god, yes. Mitä se on? Laundry key. Ei, meidän pitää mennä possuttimen kanssa. Se varmaankin. Paitsi käydäänkö varmistamassa vielä, kun täälläkin oli jotain ovia? Ei, mä droppasin sen vahingossa. Other side. Niin Oho. Mitä? Sorry, dude. I thought you were one of the brothers for a second there. Dude, you have no idea how good it feels to see another person's face who's not trying to kill me. Listen, I'm in the same situation as you right now, dude. Mä en usko We don't tähän. have a lot of time. Mennään. That's our best way out of here. They've like chained off the Okay. whole porch, but there's a door over there. I saw the brothers with the key not too long ago. Well, I'd say the pig was a Okay. big success. I noticed the clock's been open, so they've gotten this far. But don't worry, he'll turn up eventually. Mikä lore? Se käsi leikattiin irti. Moi! I need the key from Jackson. Okei. Mun heartbeat on olemassa jostain syystä. Toret, eli ylös. Alas. Kerro suunta. Eli ota oikealle ylös alas. Noniin. Boom. Hei, lockpick. Lockpick. Mitä? Minulle pelot. Lehmä! Se tulee hakemaan mut, noutaja tulee! Mä en saa mitään selvää sun puheesta. Siellä on 2 vitun lehmää! Mitä? Oot sä lockpikkaamassa sitä? En oo, kun täällä on lehmä! Missä se on? Se toinen lehmä on tossa! Se lehmä tulee. Avain. Eikä tuu. Mystery key. Tätä ammoo, niin en mä nyt sitä. Tuolla huoneessa. Se meni tänne. Tossa on 1. Vittu mä ammuin sitä, mut se ei tapaa mitään. Se näyttää pregnant. Ei oo! Mitä vittua tää tekee? Mitä? Älä tuo sitä tänne ylös! Tää oli meidän ainoa safe place, Piila! Piila! Vittu kun näitä on 2.
Se lähti sun perään. No eiköhän! Meillä ei oo turvapaikkoja enää, bro. Mä hold back. No niin nyt. Yes. Oi helvetti. Kolmas! Clutchin just. Clutch, klan. Apua. Bro is part of the clutch. Mä sain Spider-Key, paitsi että siellä on semmonen vitun lehmä. Mä otan sen mun perään. Clutch, clan! Vittu jos täällä on jotain vitun possuja, vittu. Vittu, päivät on... Jännä! Vitun läski paska! Mä muutan jäämäsään! Täällä on vielä yksi! Mä sain kellon, mä sain hourglass! Mä sain hourglassin! Gangbang! Täällä on 2! Klotsi! Ei! Vittu, en klatsannut, kun vittu. Miksi se on locked? Täällä. Oi voi helvetti. Voi helvetten. Au! Älä syö mua! Peli! Nimi. Minä olen lehmä ja minä teen autistin. Minä olen autistinen lehmä ja minä syön ihmisiä. Tässä on joku. The walls are alive, can you hear? Tuon skitsoin. Mitä näitä ampuu? Oi paska. No mä nyt ampun kuitenkin. Mä ammun seuraava. Vittu pihilaa. Mä luulen, että pitää mennä. Tää aukes. Workshop key, sä saat ottaa tän. Vedä näitä nukkiin nopea. Joo. Mä vaan ammun näitä kaikki. Mulla oli joku hirmu ampumistriikki tonne. Noniin. Lehmä, tule tänne. Ei, miksi sä Jollekaan ei muu lähde? lehmä. Fuck you, mä tapoin joku lehmän just Clutch! Ei! Sit backshot. Ei, no niin, mä sain sen. Vittu mä kuolin! Laitoin Anna mun mennä ohi, saatana läskit! Tässä tulee joku final lehmä boss fight legit ja sitten mä saan. Mä katon just tää. No niin, se on päällä. Se auke. No mut mä pääsin. Vittu täällä on joku kellari, mä en tiedä. Missä mä oon? Missä sä oot? America! Fuck yeah! There's something down here with me. Siis teleporttas Dude, I sitä. think it has the key. Joo, joku You gotta help me, dude, and niinku quick. I don't know how much spamna longer. Okay. täältä. Niin, sieltä. Wait, Niin, okei. dude, we can talk about. Joo. Mickey Mouse äskäsi. Täällä basementissa on jotain pahaa. Mitä? What? Muistakaa painaa kelloa! Smashatkaa subscribe-nappia! Jakakaa! Kaverille tai puolisolle tai viholliselle. Me rakastetaan teitä, rakkaat inselikaattorit! Kiitos, että katoitte. Boom!